Eli ajatuksena on se, että tervetuloa ja kiva kun olette täällä. Ajatus on siis se, että me tässä lähdetään vähän viemään tätä keskustelua. Teillä on jokaisena hetkenä mahdollisuus osallistua myös itse kysymällä sieltä, heittämällä meidän näyttelijöille tänne kysymyksiä, joita he joutuvat improvisoimaan. Eli tähän on sitouduttu ja luvattu, eli voitte olla itsekin aktiivisia, mutta toki meillä on tähän valmistautuneet sille, että meilläkin täällä pitäisi ohjelmaa riittää 145 minuutiksi. Ja mä pyytäisin nyt jokaista panelistia kertomaan lyhyesti oman nimensä ja instanssi, jota edustaa, ja sitten muutaman sanan kertomaan siitä, että mitä haluaisi edellisestä ohjelmakaudesta viedä mukana tähän tulevaan ohjelmakauteen, että mitä hienoja löydöksiä omasta mielestä on kuluneesta ohjelmakaudesta tullut ja mukana haluaisi viedä. 2 minuuttia per osallistuja maksimissaan. Olkaa hyvä. Kiitos ja hyvää iltapäivän alkua kaikille seminaarin osallistujille minun puolestani ja terveisiä Satakunnasta ja Porista. Olen Maija Saari ja Satakunnan ELY-keskuksessa työskennellyt tosi pitkään. Jo ennen ELY-keskusta niin Satakunnan TE-keskuksessa ja sitä ennen Satakunnan työvoimapiirissä. Eli minulla on valtion virkamiehenä hyvin pitkä ura, sain hyvin nuorena viran, onnistuin saamaan melkein valmistumisen jälkeen Satakunnan työvoimapiiristä, kun sitä perustettiin vuonna 1987. Ja olin siinä ensin työvoimapoliittisen aikuiskoulutuksen parissa, tein töitä, mutta melkein heti sen jälkeen, kun Suomi liittyi EU-jäseneksi, Suomi liittyi 1995, niin vuodesta 1996 olen edelleen ESR-rahoituksen kanssa tekemisissä, mutta ESR-koordinaattorina aloitin siellä Satakunnan silloisessa TE-keskuksessani 1996. Eli mitä tulee näihin rakennerahastoasioihin ja varsinkin ESR-asioihin, että nyttemmin toimenkuvaa kuuluu myöskin EAKR ja maaseudun kehittämishankkeita, niin nyt olen sitten, jos vielä jaksan, niin olen lähdössä 4. ohjelmakaudelle niin kuin rahoittajan edustajana. 3 ohjelmakaudesta on kokemus, että pisin työrupeama tosiaan ESR-hankkeiden kanssa, mutta melko laajasti muitakin kehittämishankkeita, rakennerahastohankkeita ja maaseudun kehittämishankkeita on tullut tutuksi. Ja tämä paneelin kysymys, että mitä itse olet oppinut, oli ehkä niistä kysymyksistä kaikkein vaikein, että onko se sitten niin henkilökohtainen, että jotenkin tulee semmoinen ehkä perinaisellinen ensimmäinen ajatus, että no en varmaan ole oppinut yhtään mitään, mutta todennäköisesti sitä hiljaista tietoa kuitenkin on jonkun verran kertynyt tässä matkan varrella ja osaaminen on monipuolistunut, että paljon on ainakin saanut nähdä kehittämishankkeita ja ne on edelleen tämän virkamiehen työn ehdoton suola ja sokeri, että saa olla kehittämisprojektien kanssa tekemisissä. Ja ehkä nyt sen jätän vähemmälle, että mitä itse olen oppinut, mutta se isoin oppi rakennerahastohankkeista ja vaikka nyt sitten jos halutaan pitäytyä ESR-hankkeista, niin nyt kun 3. ohjelmakautta olen tässä sitten päättämässä, niin osaamisen taso on noussut selvästi. Et ihan ohjelmakaudesta toiseen siirryttäessä ja ei yhtään vähemmän nyt toiselta ohjelmakaudelta 3. siirryttäessä, niin hanketoimijoiden ja hankehenkilöstön, projektien laatutaso ja projektihenkilöstön ja taustaorganisaatioiden, toimeenpanevien organisaatioiden osaamisen taso on noussut. Mutta heti perään täytyy myöskin todeta, että vaatimustaso on myös noussut koko ajan. Mitä projekteilta vaaditaan, niin se on noussut, mutta on myös osaamisen taso noussut kovasti. Se ehkä se keskeisin asia, mikä tästä kysymyksestä tuli mieleen. Kiitos. Ja seuraava potilas. Hyvää iltapäivää kaikille. Mun nimeni on Timo Suutari. Olen työskennellyt noin 10 vuotta Helsingin yliopiston Ruralia-instituutissa tutkijana, projektisuunnittelijana, projektipäällikkönä. Oma taustani on aluetieteessä, eli Tampereelta olen valmistunut.
Ja mä tuossa vähän mietin, että mikä on mun suhteeni erilaisiin rahoitusinstrumentteihin, eli sitä kautta, että minkälaisissa projekteissa olen ollut mukana, niin siellä on hyvin erilaisia, että on maaseuturahaston toimintaryhmähankkeissa ollut mukana, sitten kansallisen rahoituksen hankkeessa ministeriöiden rahoituksella. En muista tältä ohjelmakaudelta, että varsinaisesti sitten rakennerahastohankkeissa olisin ollut muuten kuin nyt sitten tässä roolissa, missä olen myös täällä paneelissa. Eli nyt sitten tämän vuoden olen ollut mukana tällaisessa kuin Priimat, hyvät hankekäytännöt Etelä-Pohjanmaalla hankkeessa. Siis kyse on ESR-hankkeesta, jonka tarkoituksena on tarkastella eteläpohjalaisten ESR-hankkeiden hyviä käytäntöjä. Ja kyse ei ole varsinaisesta arviointihankkeesta sinänsä, vaan pikemminkin kiinnostuksen kohteena on se, että minkälaisten mekanismien kautta nämä hyvät käytännöt voi syntyä, levitä, juurtua eteläpohjalaisten hanketoimijoiden omasta näkökulmasta ja heidän kokemusmaailmassaan. Ja ehkä niin kuin se, jos tässä niin kuin mitä tämä ohjelmakausi ja nyt sitten tässä tämän työn kautta on havainnut ja ehkä niin kuin yllätyksenäkin tietyllä lailla on tullut, niin että vaikka tämä niin kuin on lähtökohtaisesti aika vahvasti esimerkiksi niin kuin tämän ohjelmakauden ohjelma-asiakirjoihin kirjoitettu tämä hyvien käytäntöjen niin kuin etsimisen, levittämisen, juurruttamisen ajatukset, niin ei tämä niin kuin ole lainkaan semmoinen yhteisesti jaettu ja selkeä asia eri tahoilla ollenkaan. Että siis mistä me edes puhutaan, kun me puhutaan hyvistä käytännöistä, niin se on ollut yksi sellainen asia, joka on niin kuin tullut vastaan. Mutta palataan siihen vielä tässä keskusteluaikana. Hyvää iltapäivää. Johanna Latvala. Työskentelen rahoittajaroolissa täällä Seinäjoella Etelä-Pohjanmaan ELY-keskuksessa. Taustaltani olen ESR-hanketoimija, eli silloin kun Suomi liittyi EU-hun ja niitä ensimmäisiä EU-hankkeita rahoitettiin, niin silloin me oltiin hakemassa hankkeelle rahaa ja silloin Seinäjoelta mentiin Vaasaan ja Vaasasta sitten saimme rahoituspäätöksiä ja olemme kovin tyytyväisiä, että nyt lähdetään hanketoimijoiksi. Verrattuna nyt tähän ohjelmakauteen, niin silloinhan kaikki oli hyvin, kaikki oli helppoa. Sitten kun tuli tämä hallintouudistus, eli Seinäjoelle perustettiin Etelä-Pohjanmaan TE-keskus, niin silloin täällä avautui paikka ESR-rahoittajalle ja tulin silloin valituksi. Eli mä oon 98 vuodesta lähtien istunut sitten täällä rahoittajan puolella. Eli taustaltani on hanketoteuttaja, mutta sitten siirtynyt tänne rahoittajapuolelle. Se, mitä mietitään oppimisesta ja mitä haluaa viedä mukanaan tulevaan ohjelmakauteen, niin todennäköistä on, että tämä toimijoiden verkottuminen, yhteistyö on näiden ohjelmakausien aikana lisääntynyt. Se, että se on pääsääntöisesti hyvä asia. Eli me tarvitaan yhteistyötä, me tarvitaan erilaisten toimijoiden, erilaisten osaajien yhdessä tekemää työtä yhdessä sovitun tavoitteen saavuttamiseksi. Ei tarvitse puhua omasta alueesta, omasta paikallisesta toiminnasta. Me voidaan puhua maakuntatason toiminnasta, me voidaan puhua Länsi-Suomen alueen toiminnasta, me voidaan puhua koko valtakunnan tason toiminnasta. Ja sitten kun siihen ripautetaan vielä pieni osuus tätä kansainvälistä toimintaa, vaikka vain tutustumisen ja sitä kautta niin kuin erilaisten ideoiden hankkimisen kautta, niin se on jo todella voimakas pohja sitten ponnistaa tuohon tulevaan uuteen ohjelmakauteen. Joo, hyvää iltapäivää munkin puolesta. Mä oon Tiina Sundqvist-Strandin, mä toimin yksikön päällikkönä Pohjanmaan ELY-keskuksessa ja olen vahvasti mukana näissä rakennerahastoasioissa. Tässä Maija Saarilaiho kertoi, että hänellä on niin kuin pitkä työhistoria ja pitkä kokemus ja mulla on vielä pidempi työhistoria ja vielä pidempi kokemus ja myöskin niin kuin Maija, niin silloin kun ohjelmakaudet alkoi 95-96, niin minäkin toimin siellä
sen ensimmäisen ohjelmakauden aikana sitten ESR-koordinaattorina ja ehkä me siinä yhteydessä ollaan tavattu sitten siellä Vaasassa. Joo, kun miettii sitä, että mitä on ollut hyvää ja mitä toivoisi ja mille toivoo niin kuin jatkoa, ja kun katsoo näitä, nythän meillä on ollut todella hyviä projekteja ja sitten ehkä semmoisia tavanomaisempiakin projekteja ja sanotaan, että yksi tämmöinen hyvän projektin tunnusmerkki on se, että johto on vahvasti sitoutunut siihen. Se, että se on osa niin kuin sen talon strategiaa, että saadaan sen tyyppisiä toimijoita liikkeelle, joille niin kuin ne otsikot, mitä meillä on tässä uudessakin ohjelmassa, että ne sopii heille. Sitten toinen semmoinen hyvin tärkeä asia on se, että se projektin vetäjä, se projektihenkilöstö on erittäin osaava. Että jos meillä ei ole osaavia tekijöitä, niin ei ne projektit oikein niin kuin tahdo sitten lähteä niin kuin sillä tavalla liikkeelle. Ja myöskin nämä verkostoasiat, jotka mun mielestä nyt on ottanut aika monta askelta eteenpäin niin kuin tällä ohjelmakaudella, niin siitä on hyviä kokemuksia ja sitä kannattaa kyllä jatkokehittää. Se, mitä mun mielestä myöskin on ollut myönteistä, on se, että nämä OKM ja TEMin rahoitusten kautta tulevat hankkeet ovat toimineet huomattavasti paremmin yhdessä nyt kuin mitä silloin edellisellä ohjelmakaudella. Ja musta tuntuu, että nyt vielä enemmän pitäisi pyrkiä siihen, että on niin kuin tämmöinen sateenvarjo ja sen alla on sitten tämmöisiä STM, OKM, TEMin niin kuin erityyppisiä rahoituksia, mistä tehdään eri näkövinkkelistä samalle kohderyhmälle niin kuin sitä työtä. Ja luulen, että tämä uusi ohjelmakausi tulee olemaan aika erilainen, mutta siihen voidaan sitten vielä palata. Joo, hei kaikille. Olen Anette Törmänen ja tulen tuolta Pohjanmaan ELY-keskuksesta Kokkolan toimipaikasta. Ja juna oli sopivasti 40 minuuttia myöhässä, kun siellä värjöttelin Kokkolan asemalla, mutta täällä ollaan kuitenkin. Ja se, miksi olen nyt tässä paneelissa, niin olen tänä vuonna tehnyt tällaista selvitystyötä. Olen teemoittain haastatellut eri hanketoimijoita ja koonnut sitten raporttia näistä haastatteluista ja niitä asioita haluan tuoda tässä esille ja ehkä sitä konkretiaa sitten joistakin hankkeista. Se, mitä niin kun olen oppinut ohjelmakaudesta, niin korostuu mun mielestä tämä verkostoitumisen tärkeys. Ja kuitenkin haasteena on ollut nähtävissä tämä hanketoimijoiden erilaiset toimintatavat ja rakenteet. Ja toinen asia, mikä on noussut tärkeänä, on tämä johdon sitoutuminen, mistä Tiina tässä jo puhuikin. Mutta ei riitä, että se sitoutetaan pelkkä johto, vaan se tarvii myös sen koko organisaation henkilöstöä myös sitouttaa tähän verkostotyöhön. Ja se, mitä haluaisin viedä tulevaan, niin on myös tämä, että organisaatioissa nähtäisiin nämä hankkeet palvelutarjontaan niin kuin mahdollisena ja lisäarvona. Ja ennen kaikkea nyt sitten pitäisi myös kehittää tällaista kumppanuuskyvykkyyttä toimijoilla. Ja myös tämä asia, että miten sitten kun on hankkeessa kehitelty hyviä palveluita, miten ne hoidetaan hankkeen päätyttyä, kuka ottaa niistä vastuun. Tällaisia asioita on noussut, mistä tässä haluan jatkossakin tuoda vielä esiin. Kiitos kaikille hyviä näkökulmia, jotka sopivasti luo siltaa tähän ensimmäiseen hurjaan kysymykseen, joka meillä täällä on. Eli nostitte hyvinkin useasti tuossa nyt esille sekä osaamisen kehittymisen että nämä vaatimustason nousemisen ja sen, että pitäisi pystyä sitouttamaan organisaatioita, hanketoimijoita, hanketoteuttajia ja myös johtoa ja tekijöitä kaikkia näihin hankkeisiin paremmin, että saataisiin vaikuttavampia hankkeita aikaiseksi.
Ja onkin sitten tullut esille tämmöisiä ajatuksia, että avain vaikuttavuuden kasvattamiseen voisi ollakin siellä hanketoteuttajien käsissä. Että hankkeet pitäisi saada entistäkin strategisemmiksi osiksi hankketoteuttajien toimintaa. Niin tuleeko mieleen mitään semmoista konkreettista asiaa, jolla tämmöinen voitaisiin saada toteutumaan, että hanketoteuttajat pystyisivät paremmin sitoutumaan näihin hankkeisiin? Ja oletko samaa mieltä, että se voisi olla avain siihen vaikuttavuuden kasvuun? Joo, mä voisin vaikka aloittaa. Tietysti voisi ajatella näitä lähtökohtaisesti. Toteuttajaorganisaatiot ei tee sellaisia hankkeita, jotka ei ikään kuin sovi niiden strategiaan. Siis jotka ei ole sellaisia, jotka niihin heidän vahvuusalueisiin ja niihin tavoitteisiin, mitä nämä organisaatiot pyrkii edistämään, ei sovi. Et siinä mielessä mä niin kuin näen, että kyllä niin kuin tämän hanketoiminnan kai lähtökohtaisesti voi olettaa, että se niin kuin tietyllä tasolla on, niin kuin pitäisi olla lähtökohtaisesti strateginen osa hanketoteuttajien toimintaa. Mutta sitten vielä on ikään kuin yksi kysymys se, että eihän aina ole niin, tai useinkaan ei ole välttämättä niin, että nämä toteuttajat itse olisi se kohderyhmä. Eli että onko sitten oletuksena niin, että se toimintamalli tai hyvä käytäntö tai joku jäisi niin kuin tähän toteuttajaorganisaation tai toteuttajatahon käyttöön. Siellä on hankkeissa, on aivan varmasti niin, että on asioita, jotka osin jää niin kuin tälle toteuttajaorganisaatiolle, mutta sitten on paljon asioita, jotka on sitten sen jonkin ulkopuolisen kohderyhmän ikään kuin käyttöön otettavaksi tarkoitettuja. Että nämä ei välttämättä useinkaan ole yksi ja sama. No tietenkin vähän niin kuin riippuu, minkälaisia niin kuin hanketoteuttajia on kyseessä. Tämä on niin kuin yksi näkökulma, mikä itsellä tästä tulee ensimmäisenä mieleen. Onko muilla jatkoajatuksia? Sitten olen ihan samaa mieltä, että se pitäisi olla tänä päivänä jo ihan itsestäänselvyys, että vain sellaisia hankkeita haetaan toteutettavaksi, johon organisaation johto on sitoutunut. Mutta valitettavasti kyllä semmoista näkee vielä aika paljon, että se sitoutuminen kantaa sen hankkeen loppuun asti juuri ja juuri, mutta sitten kun projekti on päättynyt, niin sitten ollaan vähän monesti tyhjän päällä. Meillä on ylipäätänsäkin, tai yksi asia, mikä näissä projekteissa on ehkä aliresurssoitukin, on juurikin tämä vaikuttaminen, levittäminen, tämä koko valorisaatioprosessi hienosti sanottuna. Eli tämä tavallaan tämä kehittämisprosessi, tuotteistaminen, juurruttaminen, levittäminen ja sitten tämä ylipäänsä tulosten käyttöönotto ja sen hankkeen hyödyntäminen sen hankkeen päättymisen jälkeen. Et pitäisi heti hankkeen alussa ihan selkeästi niin kuin hakijan ja rahoittajankin tehdä se kysymys, että mitä jos hanke onnistuu oikein hyvin, mitä sitten tehdään? Koska hyvin monet hankkeet tänä päivänä jo onnistuu hyvin, koska sitä hankeosaamista ja kehittämisosaamista on kuitenkin kertynyt jo vuosien ajan, että tätä juurruttamisasiaa ylipäätänsä pitäisi projektisuunnitelmissa varmaan resurssoida enemmän. Ja sitten toinen asia, mikä meillä on jotenkin mun mielestäni ihan meidän suomalaisessa kulttuurissakin, mikä näkyy tässä hanketyössä, niin tämmöinen lobbaaminen ja vaikuttaminen niin ei oikein ole meillä verissä ja meillä ei oikein ole se riittävän luontevaa ja riittävän rohkeasti, että siihen lähdettäisiin. Että mäkin ihan muutaman kärkiprojektin mulle tulee mieleen, jotka ovat tässä vaikuttamistyössä niin tehneet systemaattista työtä ja rohkeasti lähteneet niin kuin päättäjien puheille ja miettineet ne tahot, organisaatiot, henkilöt, vaikuttamisen kanavat, miten sitä tehdään ja systemaattisesti tehneet sitä vaikuttamistyötä ja sitä loppaamista, mutta ne on ihan yksittäisiä projekteja. Et siinä on varmaan ihan tämmöisestä kulttuurisestakin asiasta kysymys, että siinä olisi ehkä otettavissa mallia jostain muualta nimenomaan tässä vaikuttamisessa, koska kuitenkin tosiasia on se, että se hylkimisreaktio on vielä aika vahva. Että olemassa olevien organisaatioiden tai kenen ne tulokset sitten pitäisi ottaa käyttöön näistä onnistuneista hankkeista, niin
semmoista hylkimisreaktioa kuitenkin vielä on aika paljon, että siinä vaikuttamisessa on vielä paljon työtä. Mitäs voidaan hylkimisreaktioille tehdä, ettei tule hankeallergiaa ja hankeähkyä? Tämä on jo niin vaikea kysymys, että jääkö vastaamatta ja kommentoimatta. Mutta jatkan tuohon, mitä Maija tuosta sanoi, että vaikuttamista ja muuta. Niin nämä on sellaisia asioita, joita varmaan pitää miettiä jo siinä suunnitteluvaiheessa ja lähteä toteuttajien, on se sitten yksi organisaatio tai useampia organisaatioita yhdessä, niin roolittamaan niitä tehtäviä, että kuka vastaa mistä ja miten. Nämähän on aina asioita, joihin voi sitten hankkeen toteutusaikana tehdä muutoksia, täsmentää niitä, tarkentaa. Mutta mitä aikaisemmassa vaiheessa nämä on mietitty, niin ne jää sinne niin kuin pääkoppaan ja ne syventyy siellä pikkuhiljaa. Ja sitten kun tulee se vaihe, että nyt, niin sitten jo tiedetään, että näinhän meidän piti toimia. Joo, näissä hankkeissahan on aina niin kuin joku lopullinen kohderyhmä, on se sitten työttömät tai yrittäjät tai sitten nuoret, jotka ovat koulussa. Ja kun tässä rakennetaan hankkeita, niin se, että se mitä kehitetään siinä hankkeessa, että se hanke ei koostu pelkästään niin kuin tästä kehittämistyöstä, vaan että se hanke koostuu myöskin niin kuin siitä varsinaisesta kohderyhmästä, jonka pitää saada ne hyödyt tästä. Ja tavallaan, että siinä sitten kokeillaan sitä esimerkiksi koulutuspuolella uuden tyyppisiä kouluttamisvaihtoehtoja, uuden tyyppisiä tapoja tehdä sitä työtä. Ja sillä tavalla se ehkä saadaan niin kuin paremmin käännettyä sinne taloonkin, kun siinä on ollut se kohderyhmä mukana. Joo, voisin tuoda sellaisen esille, että hankkeillahan on määräaika ja tehtävät on suhteellisen rajattuja hankkeissa. Mutta kun yhteiskunnalliset haasteet laajenee ja monimutkaistuu, niin tarvitaan niin kuin monipuolisempia yhteistyömalleja jatkossa ja varsinkin sitten toimintaympäristö muuttuu, niin onnistuneet kumppanuussuhteet voi tarjota sen nopeamman tavan reagoida niihin asiakas- tai muihin muutoksiin kuin ne perinteiset tavat. Joo, ja tuossa sopivasti nousikin jo seuraavan keskustelun teemaa vähän esille siltaa strategiasta asiakkaisiin. Ja nythän uudella ohjelmakaudella puhutaan siitä, että pitäisi ehdottomasti saada enemmän sitä asiakaslähtöisyyttä sekä sitä strategista näkökulmaa sen hanketoteuttajien päät, ja mulla menee termit vähän sekaisin, mutta myös sitten tosiaan se asiakaslähtöisyys ja se kohderyhmän ymmärtäminen ja kuuntelu, niin mikä teidän mielestä pitäisi olla sellainen asiakaskeskeisyyden tärkeimpiä tai ilmenemismuotoja konkreettinen tulevaisuuden hanketyössä? Että jos nyt on vähän semmoista, että välillä se kohderyhmä saattaa vähän unohtua, niin miten se sitten voisi paremmin sitten siinä omassa työssä näkyä, että ne asiakkaat olisi sitten mukana alusta asti siinä tekemisessä, eikä tulisi sitä tilannetta, kun yksi projektipäällikkö soittaa omille asiakkaille, niin sanotaan, että on pyssyn piippu kurkku, jos vielä kerran soitat. No kyllä se lähtee siitä projekti-ideasta liikkeelle. Että kyllähän hyvä projekti on semmoinen, jossa vastataan johonkin niin kuin asiakkaan tarpeeseen tai asiakkaan ongelmaan. Et tietysti asiakkaina niin varmaankin vaikka työtä hakevat henkilöt tai tämmöiset vähän ongelmissa olevat nuoret on melko erilaisia kuin vaikka PK-yritykset. Mutta kyllä siitä pitäisi lähteä, että se projekti vastaisi johonkin aitoon ongelmaan ja johonkin aitoon kysymykseen tai haasteeseen, joka sieltä kohderyhmästä tulee. Mutta mä en ihan kuitenkaan ylikorostaisi sitä asiakastyönkään merkitystä. Pidän näissä ESR-projekteissa nimenomaan tätä kehittämiselementtiä erittäin arvokkaana.
Ja juuri sen takia niin olen vahvasti sitä mieltä, että mitä tulee näihin puhtaasti kansallisiin rahoitusvälineisiin, niin ESR on kaikkein vaativin, koska ESR-projektissa yleensä tehdään sekä asiakastyötä ja varsin haasteellisten asiakkaiden kanssa, oli ne sitten pk-yrittäjiä tai näitä muita, ja tehdään usein hyvin syvällistä asiakastyötä, vaikka meillä esimerkiksi mielenterveyskuntoutujien kanssa, jotka usein ovat väliinputoajia meidän suomalaisen yhteiskunnan palvelujärjestelmässä. Ihan vaan heitän yhden esimerkin, että tehdään samanaikaisesti haasteellisten asiakkaiden kanssa syvällistä asiakastyötä ja myöskin kehitetään uusia palvelumalleja uudessa verkostossa uudella tavalla. Ja se on hyvin vaativa kombinaatio, mutta en luopuisi kummastakaan, enkä varsinkaan kyllä luopuisi siitä kehittämisfunktiosta. Ehkä tarjoan tähän sitten vähän erilaista näkökulmaa, mutta olen monissakin projekteissa vähän jopa kyseenalaistanut ja joskus toppuutellutkin sitä asiakastyön määrää, jotta siihen kehittämiseen jäisi aikaa. Ja tosiasia lienee siitäkin huolimatta, että siihen kehittämiseen jää liian vähän aikaa. Että se on minusta arvokkain asia koko ESR-rahoitusinstrumentissa. Joo, tässä nyt esitetään erilaisia tai samantyyppisiä mielipiteitä, että kyllä mun mielestä niin kuin näissä, saa nyt nähdä miten käy uudella ohjelmakaudella, mutta kyllä mun mielestä pitää sisältyä näihin hankkeisiin sekä asiakastyötä että myöskin kehittämistyötä. Ja myöskin henkilökohtaisesti toivon, että tämä asiakastyö ei ole pelkästään niin kuin, että me ei rahoiteta pelkästään erityyppistä neuvontaa ja kädestä pitämistä, vaan että rahoitetaan myöskin koulutusta, koulutuksen kehittämistä, työkokemuksen hankkimisen mahdollisuuksia, koska varsinkin jos puhutaan työttömistä ja sitten sekä pidempään että vähemmän aikaa olleista työttömistä, ja varsinkin jos puhutaan niistä, jotka ovat olleet pidempään työttömänä, niin ei niitä niin kuin pelkästään neuvonnalla ja sillä, että ymmärretään niitä, ei ne työllisty, vaan kyllä heille pitää antaa koulutus ja ammatti. Ja se, että kehitetään niin kuin riittävän hyviä, fiksuja, uuden tyyppisiä koulutusmalleja sitten, jotka myöskin sopii niin kuin tälle haasteelliselle ryhmälle, se on mun mielestä tärkeää. Jos katsotaan pitkäaikaistyöttömyyttä, niin koulutushan suuntautuu pitkäaikaistyöttömyyteen ihan liian vähän. Että siinä kyllä tarvitaan mun mielestä uuden tyyppisiä systeemejä. Eli nähdäänkö nämä hankkeet niin kuin laajempana kokonaisuutena ja hyötynä siinä asiakasprosessissa? Ehkä nyt ne nähdään, niin kuin, niitä arvioidaan niin yksittäisiä hankkeita irrallaan siitä laajemmasta näkemyksestä. Ja miten nähdään se, että mitä lisäarvoa nämä hankkeet tuo siihen palveluvalikoimaan ja etenkin niihin asiakasprosesseihin. Mä voisin yhtenä esimerkkinä ottaa tässä työllistymiseen liittyvän hankkeen, joka on sellainen helmihanke ainakin ollut monen toimijan mielestä. Eli tällainen nopea poluttautuminen takaisin työelämään. Ja tässä on niin kuin kohderyhmänä ollut ne sellaiset asiakkaat, jotka ovat nopeasti takaisin sinne työmarkkinoille palaamassa. Ja tällainen palvelutarvearviotyö on se tehokkain ja nopein työkalu siinä puuttua siihen asiakkaan varhaiseen puuttumiseen. Ja etenkin tässä korostuu nyt tämä jaettu asiantuntijuus, eli tämä koulutusorganisaation projektihenkilö työskentelee siellä TE-toimistossa ja siinä myös on tämä TE-toimiston asiantuntijuus sitten mukana. Ja tämän tyyppistä niin kuin hanketta voi sitten jatkossa miettiä muullekin kohderyhmälle, esimerkiksi maahanmuuttajille. Ja tämä kohderyhmä, eli jotka tarvitsevat tällaista hakevan toiminnan urasuunnittelua, se kohderyhmä tulee varmaan jatkossa myös lisääntymään. Ja
tätä kohderyhmää tulee etenkin palvella niin kuin kasvotusten. Nyt paljon siirrytään sähköisiin palveluihin. Se ei palvele niin kuin sillä tavalla, mitä tällainen yksilöllinen urasuunnittelu tekee. Ja myös niin kuin hyväksi nähty tällaiset räätälöidyt koulutukset. Se on joustava työkalu, jolla saadaan niin kuin edistettyä sitä työllistymistä ja tutkinnon loppuun saakka. Mitäs mieltä? Onko liikaa kädestä pitämistä ja liian vähän koulutusta vai onko yleisöllä tähän? Tai sitten toisaalta siihen, että asiakastyö vastaan kehittämistyö, niin mitä resonoiko yhtään siellä yleisön päässä sieltä? Räätälöidyistä koulutuksista, niin meillä on oikeastaan siihen velvoite olemassa, koska on tehty sellainen määräys opetusministeriöstä, että aiemmin opittu pitää tunnistaa ja tunnustaa. Eli tämmöinen tunnistamisen ja tunnustamisen käytäntö on jalkautumassa. Se on meille määräyksenä olemassa jo. Eli me emme saa tuplakouluttaa. Ja se myöskin säästää yhteiskunnan varoja. Että tämä osaaminen ei ole vielä kaikilla olemassa, mutta siihen vahvasti ollaan menemässä. Eli niin, se mitä sä sanot, niin se on aivan tosi. Eli jos kerran henkilöllä on olemassa osaamista, niin se mikä se hänen opinpolkunsa, sehän tulee olemaan räätälöity. Meidän kaikille pitää tehdä henkilökohtainen opiskelusuunnitelma, ja jos ei se onnistu, niin sitten henkilökohtainen opiskelun tai opittamisen järjestämisen suunnitelma. Eli jos oppilas ei opi niillä vanhoilla konsteilla, niin sitten haetaan ne konstit, joilla hän oppii ja joilla hän saa sen tutkinnon valmiiksi, jonka avulla hän sitten myös työllistyy. Tämä on arkea. Tämä oli mun kommentti. Oli sen verran pitkä, että en toista tuohon videolle. Tätä en enää muista, vaikka miten lupasin, että toistan kysymykset ja kommentit. Tuleeko muita aiheeseen liittyen? Uskoisin, että aika monen arkeen koskettava teema. Haluatteko vastata äskeisiin? No ehkä ihan lyhyesti, että se, että onko liikaa kädessä pitämistä, niin se on nyt hyvin suhteellinen kysymys, mutta sen hyvin läheltä kädessä pitämisen kautta varmaan sitten juuri löydetään niitä haasteita ja niitä kohtia, mihin pitäisi sitten ehkä, missä pitäisi näitä palveluja ja koulutustakin kehittää, mutta henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että sekä projektien asiakkaisiin että projekteihin että rahoittajaan kaikkien, jotka tässä kehittämistyössä on mukana, niin kädestä pitäminen on ihan ok, mutta se täytyy olla tavoitteellista. Et ylipäätänsäkin semmoista ryhtiä ja napakkuutta tähän toimintaan, niin kunhan se on tavoitteellista, niin se on ihan ok. Mä voisin oikeastaan tuohon vielä lisätä, jäin miettimään sitä peruskysymystä, että kuka onkaan asiakas. Että siis kuka on sen hankkeen tai hankkeiden, jos ajatellaan ESR-toimintaa, niin kuka on asiakas. Että tietyllä lailla me puhutaan usein tästä loppuhyötyjästä, siitä, että onko se pitkäaikaistyötön. Mutta että oikeastaan useinhan hankkeiden kohderyhmä on siis tässä välissä olevat neuvontatahot, TE-toimistojen työntekijät, elinkeinoasioiden neuvojat, jne. Eli ne on niin kuin tällaiset. Ja taas toisaalta voidaan ajatella, että laajimmillaan asiakashan on yhteiskunta. Siis hankkeiden kautta tuotetaan ikään kuin eri yhteiskunnan sektoreille uudistumispalveluita. Pyritään tuotekehittämään toisin sanoen yhteiskuntaa. Ja nyt ehkä jonkin verran palaan siihen aiempaan, että jos mennään takaisinpäin myös tähän juurtumis- ja leviämiskysymykseen, ja jos peilaa tähän, tähän asiakasnäkökulmaan, niin mä oon itse käyttänyt, ja myös muut tällaista hanketoimintaa tutkineet on käyttänyt tätä käytäntöyhteisön näkökulmaa. Eli että se on se porukka eri sektoreilla. On se sitten vaikka opettajat, on se nyt sitten vaikka elinkeinoasiamiehet, on se sitten vaikka TE-toimistojen työntekijät tai mikä tahansa. Kuitenkin sellainen tietty samalla alalla toimivien samoja niin kuin ammatillisia käytäntöjä jakava yhteisö, jonka sisällä nämä pitäisi sitten näistä hankkeista syntyvät toimintamallit sitten levitä ja juurtua. Että he ovat niitä, jotka sitten ottaa
niitä omakseen. Ja totta kai sitten tietenkin heidän nämä taustaorganisaationsa, että miten he sitten kykenevät niitä ottamaan. Että tavallaan tällaiset ammatilliset yhteisöt ei voi ihan täysin niin kuin yksinomaan rakenteellisista esteistä vapaana päättää, että nyt me otamme käyttöön vaikkapa pilvipalvelut kouluissa. Että siihen tietysti vaikuttaa monet muut asiat. Mutta jotenkin niin kuin näen, että tätä asiakkuuttakin voidaan tarkastella niin kuin monella tasolla, että yhteiskunta kokonaisuudessaan ja sitten tavallaan siellä välissä olevat instituutiot ja organisaatiot ja sitten ennen kaikkea nämä käytäntöyhteisöt, jotka niitä toimintamalleja siihen arkityöhönsä sitten omaksuu. Ja sitten on tietysti nämä niin kuin lopulliset hyötyjät. Siellä nämä ihmiset, jotka pääsee sitten työelämään kiinni ja niin edelleen. Onko teidän mielestä, nyt rupesi kiinnostamaan, yritysmaailmassa puhutaan paljon tästä asiakkaan käsitteestä ja siinä on tämmöinen käsite kuin asiakaspotenssi 2, mikä tarkoittaa nyt tässä vaiheessa sitä, että jos hankkeet toteutetaan näille tämmöisille organisaatiotahoille, niin loppukäyttäjä sille tavallaan sille palvelulle on se ihminen ja se henkilö, ketä pitäisi sitten opastaa ja kouluttaa tai he osaamistaan kehittää, niin miten te näette muut sen, että kuka se asiakas oikeasti on, että ketä pitäisi pystyä palvelemaan ja miten sitä hanketoimia voidaan siinä tukea siinä asiakkaan tunnistamisessa. Että jos tuntuu, että siitäkin onko vähän epäselvyyttä vai eikö ole, en ole varma. Joo, kyllähän tässä jos lähtee ESR:stä liikkeelle, niin kyllähän se tavoite siinä on osaamistason nostaminen ja se, että työllisyyden edistäminen, työttömyyden vähentäminen, työllisyysasteen nostaminen, että kyllähän tämä hyvin vahvasti on sen tyyppinen. Ja se, että jos kaikki se resurssi, mikä on sosiaalirahastossa, menee niin kuin eri toimijoiden niin kuin osaamistason nostamiseen tai verkostojen kehittämiseen, niin itse en koe sitä mielekkäänä, että kyllä mulle on niin kuin se lopullinen asiakas, se työtön, jos nyt puhutaan työttömistä, tai se nuori, se on niin kuin se tärkein. Että se hyöty menee ihan hänelle asti. Niin, jos vielä jatkaa tätä keskustelua, niin oikeasti se, että kenen tahansa meidän osaamista, voin nyt laskea teidät mukaan meihin, niin osaamisen lisäämisellä, niin kyllä se osaaminen kanavoituu myös sitten näihin yksittäisiin ihmisiin, joiden osaaminen lisääntyy niin, että he säilyttää työnsä tai he työllistyy tai he saa jotain uusia valmiuksia, joiden avulla he sitten pääsee jatkamaan sitä omaa työllistymispolkuaan. Et kyllä mekin kaikki jollain tasolla olemme myös sitä kohderyhmää ja niitä asiakkaita. Me pystymme osaltamme sitten vaikuttamaan, koska harvoin asiat on niin yksiselitteisiä, että kun ne tippuu portaalta toiselle, niin ne tippuu heti sinne viimeiseen hyötyjään, vaan yleensä ne on ketjuja, verkkoja ja me kaikki osaltamme vaikutamme tähän polkuun. Mitäs yleisö? Kuinka hyvin mielestäni pystyt tavoittamaan tällä hetkellä sen ihan oikean ihmisen, sen työttömän tai sen nuoren siellä? Mitä tuntoja teillä on siitä? Nostakaa vaikka peukkua hyvin. Kuinka moni sanoo, että hyvin? Kuinka moni sanoo, että huonosti? 3 sanoo hyvin, 3 sanoo, kukaan ei sano huonosti. No se on hyvä, että 3 sanoo hyvin. Ja loppu on varmaan semmoista neutraalia. Että siinä voi ehkä vähän olla semmoista epävarmuuden tunnetta. Mutta tässä on nyt noussut tärkeitä teemoja, mitä uuteen ohjelmakauteen tulee. Eli hankkeiden vaikuttavuus, strateginen sitoutuminen hanketoimijuuteen, sitoutuminen asiakkaiden arkeen ja se osaamisen kehittäminen. Ne on niitä semmoisia sisältöteemoja, mitä ollaan tässä keskustelussa nyt käsitelty. Ja sitten lyhyesti, mitä te oikeasti uskotte siihen, että kuinka paljon tällä ruohonjuuritason verkostoitumisella voisi oikeasti olla näiden ylevien tavoitteiden saavuttamisessa merkitystä, että nyt kun on Helmet-hankkeessa pyritty kasvattamaan hanketoimijoiden välistä verkostoitumista ja yhteisöllisyyttä ja että he tuntisivat toinen toisensa ja löytäisivät käyttää toisiaan hyväksi ja ottaa sitä apua vastaan ja antaa sitä apua, niin onko sille ihan oikeasti nyt tässä näiden suurten
tavoitteiden kannalta niin merkitystä. No siihen on vaikea hankkeiden puolesta vastata. Tietysti projektit itse tietää sen, että uskoisin, että siitä on iso niin kuin hyöty ainakin siihen, että pystyy jakamaan niitä asioita ja varmaan siihen niin kuin projektien jaksamiseen ja ihan oman osaamisenkin laajentamiseen. Itse mä näen niin, että yksi osaamisen muoto, mihin Johannakin viittasi tässä alkupuheenvuorossaan, mikä on ehkä eniten kasvanut näiden eri ohjelmakausien aikana niin kuin projektien taholla, on nimenomaan verkosto-osaaminen. Se on mennyt mun mielestäni valtavasti eteenpäin ja se varmaan lähtee juuri semmoisesta ihan siitä ruohonjuuritason verkostoitumisesta ja tutustumisesta ja kokemusten vaihtamisesta, kunhan se sitten vaan ei ihan niin kuin jää siihen ja semmoiseksi itsetarkoitukselliseksi, vaan että sitä pystyttäisiin viemään eteenpäin sitä verkosto-osaamista sitten mahdollisiin ihan yhteisten hankkeiden tekemiseen tai tämmöisiin laajempiin kokonaisuuksiin, koska niillä tulee olemaan nyt tosi iso merkitys, kun siirrytään sinne tulevalle ohjelmakaudelle, koska näillä lakeuksilla niin nämä rakennerahaston rahat putoavat ainakin niin dramaattisesti, että varmaan tarvitaan vieläkin tämmöistä laajempia verkostoja ja laajempaa osaamista, mutta näkisin, että kyllä se verkosto-osaaminen niin on tosi paljon mennyt eteenpäin, että kunhan se vaan ei sit jää niinku ihan seurusteluksi vaan. Joo, tuohon voi vastata, että aivan varmasti. Kyllä mä uskon tähän ja ihan semmoinen pieni käytännön esimerkki, kun tässä Primat-hankkeessa sitten eräässä työpajassa keskusteli keskenään tai tapasi pöydän ääressä 2 hanketoimijaa, jotka toimi samaan teemaan liittyvissä ja vieläpä niin kuin yhteen tämän Etelä-Pohjanmaan kärkiteemoihin liittyvissä hankkeissa. Ja he sanoivat, että eivät olekaan ennemmin tavanneet, että heidän pitäisi tavata ja keskustella. Eli vaikka tämä tuntuu niin kuin pieneltä ja arkipäiväiseltä esimerkiltä, se vaan kuvaa hyvin sitä, että kuinka ihan edelleenkin tänä päivänä, niin jos haetaan niin kuin sellaisia suurempia kokonaisuuksia, tavallaan niin kuin strategisempia kokonaisuuksia, maakuntien kärkiteemoihin ja sitten tämmöistä hankkeiden oikea-aikaisempaa kohdentumista, niin edelleen tämmöinen ihan epämuodollinen ja ruohonjuuritason tapaaminen ja verkottuminen, niin ei sitä nyt niin kuin liikaakaan ole vielä varmaan ollut. Mä uskon, että sillä on kyllä vaikutusta, mutta juuri niin kuin minkä sinäkin siinä viittasit, niin tämä tämmöinen verkostoitumisen laatu tavallaan, että se on myös tavoitteellista, että se johtaisi myös sitten johonkin, ettei se ole vaan tämmöistä niin kuin kokousmyllyä tai tapaamista tapaamisen vuoksi tai tiedottamista, että tulisi niitä yhteisiä sitten tavoitteita ja voitaisiin niin kuin lähteä siihen yhteiseen valmisteluun, että hei, mitä me voitaisiin tehdä yhdessä tyyppisiä juttuja. Mutta että kyllä, siis uskon oli tämä vastaus. No ihan miten vaan. Joo, aika menee. Tästä tulee esimerkiksi niin kuin TE-toimiston puoleltakin on tullut viestiä, eli kun virkailijat, jotka osaa hyödyntää näitä hankkeen verkostossa olevia palveluita, niin sitten samalla myös heidän oma osaaminen kehittyy ja sitä kautta myös se kokonaiskuva siitä asiakastyöstä paranee. Ja tästä verkostoitumisesta on tullut jo paljon tässä, mutta sen verran lisään, että myös se niin kuin yhteistyösuhteiden säännöllinen arviointi on tärkeää. Kumppanuus tulisi ottaa työvälineeksi. Joo. Näitä verkostojahan voi ajatella niin kuin vähän kahdelta kannalta, että semmoisia verkostoja, missä on niin kuin samantyyppisiä toimijoita ja samantyyppisiä hankkeita ja siinä on niin kuin tämä tiedonvaihto ja ideoiden vaihto ja niin poispäin. Mutta sitten on toisen tyyppisiä verkostoja, jotka ehkä lähtisivät tämmöisestä kohderyhmästä, että on niin kuin yhteinen kohderyhmä, mutta sitten on erityyppisiä hankkeita ja että nämä hankkeet sitten niin kuin tavallaan tekee sitten
jos on kysymys nuorista, niin tekee sitten syrjäytyneen nuoren kanssa, niin yksi hanke tekee sitten sitä, että tavallaan saadaan se arki hoidettua. Ja sitten seuraava hanke tekee sitten, että siinä on koulutuksellisia elementtejä ja viimeinen sitten, että viedään työmarkkinoille, niin tavallaan sen tyyppisiä yhteisiä juttuja, missä on niin kuin eri toimijoilla niin kuin se selkeä oma rooli ja että se hoidetaan kunnolla. Ja kyllähän tässä niin kuin verkostotyö ja verkostoyhteistyö, sehän ei ole koskaan niin kuin itseisarvo, vaan sehän pitää olla, niin kuin tässä aikaisemminkin puhuttiin, siinä pitää olla niin kuin selkeä tavoite, että mistä syystä kokoonnutaan. Ja mä muistan, kun kävin tässä vuosikymmeniä sitten ABB:llä yrityskäynnillä ja siinä oli sitten kokoushuoneen seinällä oli semmoinen taulu ja siinä taulussa, ja mua vieläkin harmittaa se, että mä en pyytänyt kopiota siitä taulusta, koska siinä luki, että kun menet kokoukseen, miten valmistaudut, mitä haluat tuoda esiin, mitä haluat saada aikaiseksi, mitä haluat kysyä muilta, mitä te sovitte, kuka hoitaa ja niin poispäin. En muista ulkoa, mutta kuitenkin niin kuin tämmöisiä niin kuin ihan perusasioita siihen. Ja mun mielestä niin kuin tässä verkostoyhteistyössäkin se, että on selkeät roolit ja on selkeät tavoitteet ja on selkeät, niin kuin, että kuka tekee mitäkin missäkin vaiheessa. Ja toivottavasti kukaan hanketyöntekijä ei enää joudu tekemään työtä yksin. Eli sieltä organisaatiosta vähintään pitää löytyä se ryhmä ihmisiä, joiden kanssa saa asioita pohtia ja miettiä. Oman organisaation ulkopuolella kaikki sidosryhmät ja nämä asiakasryhmät ja siihen liittyvät, niin on niitä kiinteitä yhteistyökumppaneita. Ja jos siihen pystyy linkittämään vielä muita hanketoimijoita, niin aina vaan se vaikuttavuus paranee. Ja tätä kautta pystytään saamaan niitä jatkumoita toiminnoille. Eli kun saadaan jotain valmiiksi, jotain aikaiseksi, niin voidaan jatkaa siitä eteenpäin yhdessä erilaisilla uusilla kumppanuuksilla. Ja tätä kautta löydetään sitten sitä vaikuttavuutta vielä enemmän. Ja todennäköisesti sitä saadaan myös sitten pikkusen vähemmillä resursseilla, mikä nyt tietysti viittaa taas sitten tähän tulevaan ohjelmakauteen, että rahat edelleen vähenee. Ja meidän täytyy pikkuhiljaa alkaa lopettelemaan. Tässä on ihan suhteellisen kilttiä keskustelua, mutta ihan hyviä näkökulmia. Ja hyvä niin onkin, että ottaa näistä tärkeimmistä tulevan ohjelmakauden teemoista samoilla linjoilla. Ja onko nyt sitten yleisössä, haluatteko te nyt kysyä jotain joko tähän äskeiseen keskusteluun liittyen tai ylipäätään näiltä henkilöiltä liittyen tulevaan ohjelmakauteen, niin nyt on sitten sana vapaa kysäistä. Ilmeet ovat arvoituksellisia, jos ei kysymyksiä tuu, niin mä pyydän sitten teiltä panelistilta vielä lyhyesti rohkaisuryyppyä tälle muulle porukalle ja ehkäpä tuohon äskeiseen teemaan liittyen siihen verkostoitumiseen ja sen verkoston voimaan liittyen, niin vähän semmoista pientä sitoumusta, että mistä teidät sitten, nyt kun jatkossa halutaan kysyä, niin mistä teidät sitten kiinni saa, kun projektipäälliköllä ja hanketoimijoilla ja toteuttajilla alkaa olemaan niitä ongelmia, niin mistä teidät löytää? Rohkaisuryyppy, mistä teidät löytää? Jos mä aloitan tästä keskeltä, että tälläkään tulevalla ohjelmakaudella ei saada kaikkea valmiiksi. Kaikki ei tule onnistumaan, mutta siitä huolimatta me saadaan tehtyä hyvää työtä, me saadaan tehtyä paljon uusia asioita ja sitä kautta toivottavasti vaikutettua siihen tulevaisuuteen, mitä me Suomessa, Etelä-Pohjanmaalla, Satakunnassa, Pohjanmaalla tehdään. Ja jos me tehdään sitä yhdessä, niin me saadaan aivan varmasti paljon enemmän aikaiseksi. Minut tavoittaa esimerkiksi Etelä-Pohjanmaan ELY-keskuksesta. Olen myös tuolla Helmet-portaalissa, mutta sähköposti on minulle se varmin tapa tavoittaa. Joo, jos niin kuin tässä on
tullut esiin, niin nämä varat, jotka on käytettävissä uudella ohjelmakaudella, se pitää ihan reilusti sanoa jo tässä tilaisuudessa, ne tulee olemaan niin kuin huomattavasti pienemmät kuin mitä meillä on nyt. Ja siinä mielessä sitten, jos katsotaan sitä sisältöä, mitä ohjelmaluonnoksissa on, niin tavallaan se, mitä on tehty niin kuin tämän ohjelmakauden aikana, niin siitä on aika hyvä jatkaa. Kaikki teemat, jotka oli niin kuin tällä ohjelmakaudella, ei ole uudella, mutta pääosin niin kuin on semmoisia kohderyhmiä, samantyyppisiä kohderyhmiä. Nuorethan nyt Suomihan on vahvasti sitoutunut tähän niin kuin nuorten tilanteeseen ja se, että meillä on sen tyyppisiä projekteja, missä nuoria, erityyppisiä nuoria niin kuin autetaan eteenpäin ja autetaan työelämään. Sitten nämä vaikeasti työllistyvät maahanmuuttajat ja tämän tyyppistä. Sitten tietysti koulutuspuolella, niin siinäkin on sen tyyppistä toimintaa, mitä nyt niin kuin tälläkin ohjelmakaudella on tehty ja josta on hyvä jatkaa. Että mun mielestä se on meille tärkeää, että meillä on tämmöisiä hyviä niin kuin hanketoimijoita, joilla on kokemusta ja joiden kanssa sitten voidaan jatkaa yhteistyötä. Pohjanmaan ELY-keskuksesta löytyy ESR-koordinaattoreita 2 kappaletta ja myöskin minä nyt tiedän jonkun verran näistä asioista. Annanko mä sulle vai? No, mä nyt sanon tässä jotakin. Joo, eli tosiaan hankkeessa tehdään hienoa työtä ja kun on käynyt haastattelemassa, niin on aivan ihan ollut huomata, että kuinka kehittämisotteella ja innovatiivisia suurin osa hanketoimijoista on. Ja toivon, että kun hanke päättyy, niin se kehittämisote myös säilyy sitten jatkossakin ja oma organisaatio sitten hyödyntää niitä mitä hankkeissa on kehitelty ja jatkokehitellään edelleen. Kyllä. Mä nyt on vuoden loppuun tuolla Pohjanmaan ELYssä, että katsotaan nyt sitten, mistä löytää sen jälkeen. No joo, no ihan selvä vastausta, mistä löytää, niin Länsi-Suomen portaalista. Että... Jes, sitä minä odotin. Niin, oliko tämä nyt se oikea? Kyllä, sieltä kotiin. Joo, ja sellainen lupaus, että olen myös tätä sanomaa ja viestiä myös omassa organisaatiossani vienyt, että koitamme sitoutua jatkossa myös toimimaan siinä ympäristössä, että minkälaiseksi se kehittyy. Ja sehän kehittyy tietysti sellaiseksi, minkälaiseksi me sitä nyt sitten ollaan tekemässä. Eli sieltä nyt sitten löytyy sieltä portaalista on Primat-hankkeella oma projektisivu. Ja sitten toinen paikka, mistä minut löytää ja toivottavasti hyvin monet myös teistä löytyy. Eli perjantaina joulukuun 13. päivä, tässä tulee pieni mainospala. Eli 13. joulukuuta on sitten tämän Primat-hankkeen loppuseminaari täällä Seinäjoella Pramissa. Ja käsitellään vielä hyviä käytäntöjä ja nyt semmoisena pienenä niin kuin mainospalana tässä vielä, että nimenomaan tästä tämmöistä yhteiskunnan tuotekehityksen näkökulmasta. Tämän enempää nyt paljosta vielä, mutta pankaa kalentereihin ne perjantai 13. joulukuuta. Ja laittakaa sinne MS portaaliin tapahtumakalenteri. Nimenomaan, että portaalista löytyy tieto. Kiitos. Kiitos minunkin puolestani ja minutkin löytää edelleen Satakunnan ELY-keskuksesta ja meillä on siellä muutakin EU-henkilökuntaa, että meillä on ihan semmoisena hyvin ykkösprioriteettina ollut se, että projektien kysymyksiin vastataan mielellään samana päivänä, mutta 2 päivän kuluessa ja parhaiten sähköpostillakin, mutta toki puhelimitsekin saa kiinni, mutta on yritetty pitää siitä ohjenuorasta kiinni, että kysymyksiin vastataan ja tiedon saa meiltä nopeasti tai ainakin väliaikatietoja, jos ei heti pystytä vastaamaan. Et ehkä tulevaan ohjelmakauteen niin vielä muutama sana tästä kehittämisestä, että ne projektit, jotka ovat tehneet hyvää kehittämistyötä ja ehkä sit parhaiten pystyneet sen paketoimaan tähän mennessä, eli jollain tavalla kirjallisesti, visuaalisesti dokumentoimaan, tuotteistamaan tämän kehittämistyön tulokset hyödynnettävään muotoon, niin siitä on helppo jatkaa tulevalla ohjelmakaudella. Että tarvitaan edelleen vieläkin parempia hankkeita, koska rahaa on vähemmän.
Kyllä, ja tuohon liittyen yhteenvetona niin tulkitsenko näin, että muutokset tulevan ohjelmakauteen ei kuitenkaan ole niin järsyttävän suuria, etteikö nyt tehdyllä työllä olisi merkitystä, jotenka sikäli ehdottomasti patistaisin teitä miettimään niitä hyviä käytäntöjä ja niiden visualisoimista ja niiden rakentelemista ja sen oman viestinnänne vaikuttavuutta. Koska viestinnän vaikuttavuudella ja suomeksi sanottuna toisin sanoen myöskin markkinoilla, niin sillä on hirvittävän suuri merkitys siinä, että miten teidän hankkeenne ymmärretään. Ja sen takia tässä minusta niin nämä puheenvuorot, monikin otti siihen kantaa, että kukaan ei nosta kissan häntä, jos ei kissa sitä itse nosta. Eli kannustan siihen suuntaan, että kiitän panelista ja hienosta panoksesta tähän keskusteluun. Ottelu koko ajan siellä seinällä. Ei ole vissiin hirveästi tätä häirinnyt, mutta hyvin on mennyt. Ja ei muuta kuin suuret aplodit panelisteille.